Eli moikka katsojat, ja tosiaan tää on mun eka vlogi. Mä oon siis tosiaan ennenkin esiintynyt YouTubessa. Moni varmaan seuraa sitä mun pelikanavaa, eli Jan The Clash Royale käyttäjä, kun siis YouTube-kanavaa. Niin että siellä on mun pelivideoita, ja tälleen tää on mun eka niinku vlogi, että mulla on nyt pelikanava, sitten tää vlogikanava, että tänne pelikanavalle mä tuun tekemään niin kuin parin viikon välein silleen semi-aktiivisesti videoita, mutta tänne mä sitten tuun tekemään aika paljon matskua. Et molempia tuun käyttää, että subatkaa tietenkin tää, mutta älkää unsupatko sitä toista. Joo, mulla on sitten tässä tosiaan asioita, mitä mä haluan vähän teille kertoa ja tällaista. Elikkä aloitetaan. Eli mä oon tosiaan 11-vuotias. Asun tuolla Helsingissä, tai siis täällä Helsingissä. Joo, ja mä käyn koulua tuolla Puistolan raitin ala-asteella. Ja on tosiaan vitosella. Ja ootas, mitä pitikään sanoa. Eli tää kanavan tulevaisuus. Elikkä kertokaa kommenteissa, mitä te haluatte tällä kanavalla näkyvän niin kuin vlogien lisäksi. Tai no, ei voi sanoa vlogien lisäksi, koska tai ehdotelkaa semmosia vlogiaiheisia niin kuin juttuja. Et esimerkiksi haluatteko jotain kokkivideoita, mitä mä ehkä tuun tekemään, jos löytyy niin kuin inspiraatio tai motivaatio tehdä sellaisia. Ja tällaista, mutta pelivideot ei tule esiintyä tällaista. Et vähän mun elämästä kaikkea ja my day tulee paljon. Joo, mulla on ollut vlogikanava ennenkin. Se nimi oli Jan The Vlogs, niin, mutta se ei ole enää, siis siellä on muutamat videot, mutta mä tuun poistamaan ne, että siitä ei tarvitse huolehtia. Niin mä en tuu tekemään sitä virhettä, mitä mä niissä, eli mä en editoinut niitä yhtään. Joten tällä mä tuun niinku vähän editoimaan enemmän. Sillä mä sentään kuvasin kameralla, tää on nyt kännykällä kuvattu, mutta tuun siirtymään kameraan heti kun niinku saan semmosen niinku itselleni oman, että niinku, kun ennen mä kuvasin sillä ne mun videot, mitkä mä kuvasin sillä mun, tai no ei se ollut mun kamera, vaan niinku, se oli meidän niinku yhteinen kamera. Et heti kun mä saan semmosen oman, eli niinku GoPron, vaikka nyt GoPro ei ole kauhean hyvä niinku vlogaamisessa, niin on se nyt parempi kuin kännykkä, tai riippuu mikä kännykkä. Mut joo, mä en nyt tässä turhia selittele. Ja mä harrastan jalkapalloa. Mä oon harrastanut karatea, telinevoimistelua, painia ja sitten futista. Muut mä en oo mun muistaakseni harrastanut. Joo, en oo. Mutta tällä hetkellä vaan futis, että se on niinku mun ykköslaji. Ja tosiaan mä en tällä hetkellä pysty treenaamaan sen takia, kun mulla on tää jalka. Tai no, on kaikilla jalka, mutta mulla on kipeä jalka. Eli mulla on kantapäässä Severin tauti. Jos joku tietää mikä tauti se on, niin. Tai se ei oo. Mitä mä nyt selitän? Ei se oo silleen tauti. Tai no, en mä osaa selittää, mutta se on kuitenkin semmonen, että kantapää on kipeä. Se voi olla semmosesta niinku kuukaudesta puoleen vuoteen, että semmonen aika vähän tuuristikin, että kuinka kauan se kestää. Mut joo, me nähdään ensi vlogin parissa. Mä vähän kerroin tässä, että mitä tuun tälle kanavalle tekee ja tällaista. Eli subatkaa tää kanava, jos kiinnostaa vlogit ja mun elämä. Mut joo, me nähdään ensi videon parissa. Se ois moro!